Eli oot sä ready? Kyllä. Jännittääkö? Nada. Nada. ¿Qué pasa nada? ¿Qué pasa nada? No. Jätetääs nyt oikeesti nää musiikit taka-alalle. No mutta, oikein hyvää morjesta kaikille ja tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Nimeni on Eeli Ruotsalainen ja vieressäni on Julian Paaso. Ja tänään meillä olisi aiheena semmoinen asia kuin ympärillä olevien ihmisten vaikutus omaan toimintaan. Toi on synkkä aihe. Tämä on synkkä aihe, mutta tämä on myös semmoinen, mikä vaikuttaa meihin oikeasti aika suuresti, että miten me toimitaan. Se vaikuttaa maailman eniten. Tämä on niinku todella iso osa kaikkien elämää. Juurikin näin. Ja me ollaan vähän kerätty tähän kysymyksiä, mitä me käydään tässä vähän läpi ja pureudutaan aiheisiin. Ja katsotaan, mitä ajatuksia se meissä herättää. Ja eiköhän me lähdetä pidemmittä puheitta aiheiden pariin tästä. Lähdetään tykittää. Mites Julle, ketä sä pidät tärkeimpinä vaikuttajina omassa elämässä? Tärkeimpiä vaikuttajia mun elämässä on tänä päivänä vai historiassa? Varmaan vähän niin kuin sekä että. Vähän mikä on muovannut sut tommoseksi, millainen sä nyt oot ja miten sä toimit. No jos pitää puhua, että kuka on muovannut mut tällaiseksi, mitä mä oon nykyään, niin perhe ja ystävät. Kyllä se on lähipiiri. Ihmiset, kenen kanssa mä oon ollut tekemisissä. Onko sulla mitään yksittäistä henkilöä, vaikka ketä oot sattunut katsoa vaikka erityisesti ylöspäin? No en osaa kyllä sanoa. Kyllä mä sanon, että nuorempana ainakin niin paljon otin vaikutteita faijasta ja siitä, miten se toimi. Ja mutta no ehkä faija on semmoinen niin kuin isoin, kenestä mä oon niin kuin imennyt itteeni aika paljon, mä koen näin. Kyllä. Ei, toi on mahtava. Huomasin, tutustui vähän sun isään tossa nyt eilispäivänä, niin ymmärrän kyllä hyvin. On selkeästi silleen, näkee, että on tullut menestystä ja semmoinen helposti ylöspäin katsottava henkilö, sanotaanko näin. Ehdottomasti. Vaikea sanoa tälle itse niin, koko elämän tekemisissä. Se on totta. Se on totta. Vähän näin ulkopuolelta katsottuna ymmärrän kyllä hyvin, että miksi oot kattonut, mutta se on kans niinkö siitä hyvä tilanne, että kaikilla ei ole vaikka isää, jota voisi katsoa sille ylöspäin. Tolla tavalla, mitä vaikka sullakin on oikeasti. Mitä sulla? Jos mäkin heitä vähän tylsä, mutta mullakin kyllä on ollut toi oma isä aina ollut kyllä semmoinen, ketä on kattonut kovasti ylöspäin. Joo. Et vähän just se on kyllä opettanut tosi paljon tähän elämään ja saanut niin valtavan määrän oppia oikeasti. Ja hän on hyvin suorapuheinen kaveri. Että jos on lapsena ollut jotain vähän ongelmia tai muita tai asioita, mitkä ei häntä miellyttänyt, niin ei ole kyllä epäröinyt sanoa sitä. Että ne on kyllä tullut lävähtänyt suoraan naamalle sitten, mutta se ehkä saattaa olla välillä vähän raju, mutta sitten nyt kun miettii jälkeenpäin, niin ei se nyt sitä pahalla ajatellut. Silloin lapsena saattaa välillä tuntua vähän pahalta, kun sanoo oikeasti välillä aika tosi suoraa asioita. Mutta nyt kun miettii jälkeenpäin, niin mä oon oikeasti ihan kiitollinen siitä, että se teki sillä tavalla, koska se on ehkä paras tapa oppia asioista, varsinkin se, että sanotaan asiat suoraan, jos on jotenkin jotain ongelmia. Niin, että on selvät sävelet niin kuin tietyllä tapaa, selvät rajat ja semmoista, niin kuin, että tietää, että mikä on ok ja mikä ei ole ok, niin mun mielestä se on niin kuin hyvä. Et eikä niin, että se on hemmetin häilyvä se raja siinä, että no tee nyt vähän kaikkea oikeasti tyyppisesti, ja vaan niin kuin sillä, että jos joku susta tuntuu, että on ok, niin että se on ok, jos ei tunnu, niin sit se ei ole ok. Että se opettaa lapsen nöyräksi. Ja kyllä. Niin se opettaa, susta ei tule semmoista ylimielistä paskaa oikeasti, kun sulla on vähän niin kuin selvät sävelet, että miten mikä on ok, miten toimia ja mikä ei ole ok. Se on juurikin näin. Ja se on tehty harvinaisen selväksi kotona lapsena. Ehkä vähän raju statementti tälleen nykypäivänä sanoa noin, mutta kyllä mä vaan itse koen, että se niin kuin. Kyllä se vaan on. On siinäkin varmasti asioita, mitä vaikka nyt lapsena on tehty. No mun mielestä ne ei kyllä ole semmosia, että niistä mitään lastensuojeluilmoituksia kuuluisi tehdä tai mitään, mutta mä en tiedä, onko nykypäivänä niin pehmeäksi menty, että jostain tietyistä asioista, mitä vaikka on lapsena saattanut kokea, että niistä saatettaisiin tehdä, mutta se on paras tapa oppia tietyillä
tavoilla. Mä nyt en niitä ehkä avaa tässä se Niin, että enempää. jos vähän faijaa antaa nyrkistä, niin se on parasta. No sen nyt voin tässä käyttää, ei ole ikinä mitään väkivaltaa ollut perheessä, että No sen puolesta ollut, mutta silleen on suoraan puhuttu kyllä. Ja se suoraan puhuminen on hyvä. Kyllä. Et jos ei niinku, ainakin mun mielestä puhuminen aina opettaa ja oppii uutta ja se niinku oppii, näkee ja avartaa mieltä ja Kyllä. lähtökohtaisesti. Mieluummin niin päin kuin se, että ei puhu. Se on totta. Mä sanon, että vertailupinta on myöskin niinku, varmasti monilla ihmisillä siihen, että vanhemmat vaan toimii, mutta ne ei puhu. Vähän niin kuin, että jos sä teet jotain nihkeetä, niin ne saattaa jatkossa olla sua kohtaan vähän niin kuin enemmän nihkeitä tai jotain vastaavaa. Ja vähän niin kuin rankasta sua, mutta sitten ne ei puhu, vähän niin kuin kerro, että miksi. Kyllä. Niin kyllä sekin on aika niin kuin vaikea tilanne lapselle tai ylipäätään ihmiselle, jos joku toimii sua kohtaan jotenkin, mutta sä et todellakaan tiedä, että miksi se toimii. Ja kyllä se niin kuin siinä määrin, että sä tiedät, että jos joku on sulle vihainen, niin on se kivempi tietää, että miksi se on sulle vihainen, kuin se, että sä et tiedä, että joku on vihainen ja sä et tiedä, miksi se on vihainen. Kyllä, se on juurikin näin. Mutta jatketaan tästä vähän eteenpäin. Toi oli ihan hyvin käyty läpi. Mulla näköjään äänikin meinaa mennä tässä samalla. No. Mutta miten sä koet, että miten omat ystävät vaikuttaa omiin valintoihin ja tekemisiin? No mä koen, että yleisellä tasolla niin, ystävät vaikuttaa ihmisillä tosi paljon. Että niinku, kyllä se niinku ystävät ja ihmiset, kenen kanssa hengaat paljon, niin kyllä se muovaa tosi paljon sun arkea ja sitä, että mitä sä teet sun muuta. Omalla henkilökohtaisella tasolla mä en oikein tiedä, että miten paljon. Mä koen, että mä aika paljon elän semmoisen oman halun ja semmoisen mukaan. Ja vaikka mullakin moni ystävä asuu Nastolassa ja itse olen muuttanut pois sieltä, enkä ole enää läheskään niin paljon tekemisissä, niin kyllä mä koen, että mä menen aika paljon semmoista omaa polkua ja teen omia juttuja ja sun muuta niin kuin nykypäivänä. Mutta kyllä se nuorena, niin kyllä se on ollut niin kuin ihan koko sen elämän semmoinen, että mitä sä teet sun muuta, niin kyllä niin kuin ystävät on ollut se, mikä niin kuin tietyllä tapaa on vienyt mua aina johonkin suuntaan periaatteessa. Kyllä. Ja osaan kyllä samaistua tuohon itsekin, että ei se ole turha sanonta, että ympäristö tekee kaltaiseksi ja just, että millaisia ystäviä vaikka on ympärillä. Jep. Että sitten tuo vaikka omaa menneisyyttä just, että jos on ollut vähän enemmän tämmöistä porukkaa, että on vaikka ryypiskelty ja rellistelty ja tehty kaikkea tyhmää sun muuta, kun ollut semmoisessa porukossa, kyllä sitä nyt herkästi sitten itsekin alkaa tekemään semmoisia asioita. Kyllä. Ei sitä mihinkään pääse. Ja siinä on tullut ainakin omalla henkilökohtaisella tasolla tosi paljon mietittyä ja pohdittua sitä, että millaisia ystäviä haluaa ottaa ympärille. Tästä nyt on jokunen vuosi aikaa, kun sitä alkoi miettiä tarkemmin, mutta sitten kun alkoi miettiä tiedätkö, vaikka ystäviä, tai mä tiedän voiko kutsua edes ystäviksi, tämmöisiä ihmisiä, keitä sä näet silloin, kun sä menet dokaa tai perseilee tyyppisesti. Niin eipä muuta sitten, kun se loppuu se dokaaminen ja perseilyt, sitä ei enää niin paljon tee. En mäkään mikään absoluutisti, että kyllä mä käyn vielä nauttimassa välillä tuolla yöelämässä ja kyllä mäkin pidän hauskaa, mutta en enää sille ihan samalla mittakaavalla. Mitä nuorempana kuitenkaan. Jep. Mutta just se, että miten ihmisillä loppuu se yhteydenpito sitten aika nopeasti siinä vaiheessa. Kyllä se kuolee pois, koska kyllä mä ainakin osaan samaistua siihen, että jos on ihmisiä, joiden elämä pyörii niin kuin juhlimisen ympärillä, niin jos se ei itsellä pyöri sen ympärillä, niin ei se ihminen, jolla se pyörii sen juhlimisen ympärillä, niin ei se pysty tarjoamaan sulle mitään lisäarvoa sun elämään. Ja sitten taas se ihminen, jolla pyörii sen juhlimisen ympärillä, niin se taas ei halua myöskään, mulla ei ole myöskään tarjota mitään sille lisäarvoa elämään. Koska jos ei se halua olla ihminen, joka niinku tekee itseä kehittäviä asioita jne, niin mitä mä pystyn, ei meillä ole vähän niinku yhteistä säveltä sen kanssa. Ei meillä ole niinku yhteistä tekemistä sen kanssa. Mä koen, että mä oon ollut vahva sen suhteen, että
mä oon ollut se, joka lähtee niin kuin tietyllä tapaa, haluaa lähteä luomaan omaa juttua ja mä haluan lähteä kulkemaan sitä omaa polkua. Enkä mä oo ikinä mennyt vähän niin kuin ystävien mukaan ja tehnyt sitä juttua, mitä monet ystävät periaatteessa tekee. Et mä oon vähän niin kuin lähtenyt tekemään ihan täysin omaa juttua ja niin kuin ottanut niin sanotun irtioton sieltä niin kuin nuoruuden hengailemisesta ja tämmöisestä ja niin kuin lähtenyt tekemään täysin omaa juttua. Koska monilla ehkä saattaa käydä niin, että se niin kuin kaverit ja ystävät ja noin, niin ne vaan vie mukana. Ne vaan vie niin kuin, ei osaa päästää irti siitä, kun ei se tarkoita sitä, että vaikka sä et hengaa niiden kanssa tai jotain vastaavaa, niin etteikö niin kuin, ettekö voisi olla niin kuin tekemisissä tai käydä moikkaa ja pitää niin kuin yhdessä kivaa ja jotain vastaavaa. Ei se vaadi sitä, että sun pitäisi olla koko aika niin kuin, vähän niin kuin 247 niin kuin, miten se sanotaan? Niin kuin, Tavoiteltavissa. niin, tavoiteltavissa. Joo, osaan samaistua tuohon hyvin just. Ja sillä mä oon ehkä tehnyt jotain semmoisia ihan niinkö raakeakin temppuja, että mä oon ihan lopettanut yhteydenpidon ihan kokonaan. Koska just tuo, mitä itsekin mainitsit, että kun ei ole oikein antaa mitään lisäarvoa toiseen elämään, jonka elämä on sitä pelkkää juhlimista ja bilettämistä. Että just kun sitä itse teen niin paljon, ja en mä tiedä mitä annettavaa mulla sille on, niin sitten se, että onko se oikea ystävyyssuhde siinä vaiheessa, jos te vaan näette silloin, kun te olette jossain bilettämässä. Eihän se ole. Ei se ole. Ja sitten, no just kun vähän miettii, että sanoit hyvin ton, että monesti se vaikuttaa, että moni se ystäväpiiri vie mennessään sitten, että sä et oikein osaa siitä lähteä pois. Niin mä oon ehkä ollut vähän samantyyppinen, että mä oon ollut vähän tämmönen oman tien kulkija sitten, että tuossa jokunen vuosi sitten alkoi enemmän kiinnostaa tommonen urheilu ja treenaaminen ja ylipäätään ehkä yrittäjyys ja tämmönen niinkö itsensä työnantajana oleminen, mikä on vähän silleen tavoitteena kuitenkin tuossa tulevaisuudessa takaraivossa koko ajan. Niin tämmöisiä asioita ja kuitenkin sille, että saisi jotakin omaakin juttua rakennettua, eikä olisi riippuvainen kenestäkään muusta ihmisestä tietyllä tapaa. Ja justiinsa varmaan se on tietyllä tapaa syy varmaan, miksi mekin ollaan tässä vähän kuvaamassa, kun me ollaan sen puolesta aika samantyyppisiä persoonia, että me ajatellaan monista näistä asioista samalla tavalla. Että justiinsa jos mietit, että meillä olisi 5 ihmistä vaikka nyt tässä ja niistä 5 ryyppäävää ihmistä, bilettävää ihmistä ja 5 niin meidän kaltaista, niin se ero on siinä aika iso, että mihin suuntaan ne elämät todennäköisesti tulee siitä menemään sitten. Todennäköisesti, ainakin toivottavasti. Niin, toivottavasti sitä ei tiedä. Hankalahan näistä on sanoa. Niin, siis just näin, että oli elämä kuin elämä, niin voi olla, että joku elämä menee aina. Tai niin kuin, että aina jollain voi mennä elämä niin kuin alamäkeen. Ihan sama kuin paljon se niin kuin voi olla, että mindset ei kestä ja psyyke oikeasti rupeaa horjuu ja kaikkea vastaa. Että ei se vähän niin kuin ole mikään taattu juttu, että jos sä elät niin kuin semmoista elämää, missä sä enemmän keskität aikaa itsellesi ja teet asioita, mikä kehittää sua ja kaikkea, niin eihän se takaa oikeastaan mitään siltikään. Mutta kyllä se luultavasti vie sua lähemmäs siihen, mihin sä haluat päästä. Mutta toki sitten taas, jos miettii ihmistä, joka tykkää paljon juhlia, rellestää, niin ehkä se on se, mitä se haluaa. Ehkä se on se, tai ainakin tekee se valinnan, että hän haluaa elää semmoista elämää. Niin voisi kuvitella, että se on se, mitä se haluaa. Ja sitten jossain kohti elämää sillä ehkä saattaa mieli muuttua ja kelkka muuttua. Mutta kyllä se on niin kuin vaikka itse, jos miettii omaa elämää, niin ei se tue mun elämää siinä hetkessä. Jos joku vaan jatkuvasti ryyppää, rellestää ja ainut mitä mä teen senkaan, mä ryyppään. Niin ei se tue mun elämää olla semmoisen ihmisen kaveri. Tai niin kuin hengata semmoisen kanssa. En mä sano, että mulla olisi, niin kuin, ettenkö mä vois vähän käydä välillä kahvittelemaan tätä. Mutta vaikea senkaan lähteä rakentamaan mitään semmoista yhteistä säveltä. Ja niin kuin semmoista, että ollaan paljon tekemisissä ja jaetaan ajatuksia sun muuta. Koska ei ne vaan niin kuin, no ajatuksia voi jakaa, mutta aika erinäköisiä ajatuksia luultavasti herättää. Ja sitten kuitenkin, jos haluaa, että ympäristö tukee omaa elämää, koska kuitenkin sä näytät siltä, miltä 5 sun läheisintä ihmistä näyttää. Se on hyvä sanonta ja nyt kun on alkanut itsekin kiinnittää huomiota tuohon enemmän, varsinkin lähiaikoina, niin kyllä se vaan pitää paikkaansa. Kyllä se vaan menee niin. Ei siitä pääse mihinkään oikeasti. Jep. Se on ihan tosi juttu.
Mutta jatketaan tästä vähän eteenpäin. Miten, vaikuttaako Julle sun perhe sun päätöksiin millään tavalla? Jos tulee joku kinkkinen tilanne ja vähän alkaa miettiä, että vittu, pitäisiköhän vanhemmilta kysyä vai teekö sä itse ne päätökset? Se riippuu. Se riippuu asiasta. Kyllä mä sanon, että ne voi vaikuttaa, mutta loppujen lopuksi ne ei voi vaikuttaa. Niin kuin että tarvittaisiin, jos mä haluan kysyä niiltä joltain perheenjäseneltä tai joltain neuvoa johonkin, jos mä oon vähän silleen, että mä en tiedä, niin kyllä ne voi vaikuttaa. Mutta sitten jos mulla on varma visio jostain asiasta, mitä mä haluan lähteä tekemään, niin en mä siinä kohti mieti silleen, että mitähän perhe ajattelee tästä näin. Tai niin kuin, en mä pelkää sitä, että perhe olisi jotenkin niin kuin, tai että en mä oo silleen, että no mitähän ne ajattelee, jos mä teen tämmöisen videon, vaikka kaikki tämmöisiä kuvaushommia vaikka. Kyllähän ne on aina herättänyt semmoisia fiiliksiä, että mitähän ne ajattelee, jos me vaikka tommosesta aiheesta puhutaan tai jotain vastaavaa. Mutta ei mua loppujen lopuksi se kiinnosta. Ei ne kuitenkaan, en mä halua antaa niille sitä valtaa, että ne voi ruveta määrittämään sen, että mitä mä teen, jos mä haluan vaikka tehdä jotain. Mä en vaan halua antaa niille sitä valtaa. Plus ne ei ole kuitenkaan niin, vähän niin kuin kaikki ne tekee omaa juttua. En mä puutu niiden elämään niin kuin mitenkään silleen negatiivisesti, ainakaan lähtökohtaisesti. Ja me vähän niin kuin kertoo, että mitä ne voi tehdä jenne. Mä en myöskään halua, että ne vähän niin kuin puuttuu myös munkaan elämään tai rupeaa jotenkin niin kuin vaikuttaa mun päätöksiin ja mun tekemisiin. Varsinkaan silleen, että se olisi jotenkin negatiivista. Et kyllä mä sanon, että ei ne vaikuta. Kyllä, ja mä voin itsekin sanoa, että ei kyllä, jos puhtaasti mielipiteitä neuvoja, mä kyllä saatan, oma isäkin on erittäin fiksu mies ja siltä kyllä monesti apua saa kyllä, mutta jos mullakin on varma visio jostain asiasta, mitä mä haluan tehdä, niin en kysy vanhemmilta, en kavereilta, en keltäkään. Jos mä itse haluan tehdä, niin mä päätän myös sen tehdä. Ja siihen ei kukaan vaikuta millään tasolla, kun mä oon päättänyt sen itse niin vahvasti. Ja tästä tuli mieleen semmoinen hauska juttu. Siis monillahan on silleen, mitä nyt itse on nähnyt, mutta siis meidänkin ikäisiä ihmisiä, jotka kysyy vähän vanhemmilta kaikkeen mielipiteet. Ja sitten vaikka, että pitäisikö mun tehdä näin tai näin. Ja sitten se chattailee äitille ja iskelle siellä jatkuvasti. Niin vähän silleen, teekö sä ne päätökset silleen, sen takia, että sä itse haluat tehdä sillä tavalla, vai meneekö sä silleen, mitä sun vanhemmat kehottaa tai haluaisi, että sä toimit? Niin, että teet sä päätökset, miten sä itse haluat, vai silleen, että sä saat vanhemmilta hyväksyntää tai Niin. perheeltä. Niin toi on niin kuin se, toi hyväksyntä on iso niin kuin kivi tuossa hommassa, että tarvitsee sitä hyväksyntää. Mistä sä edes tiedät, että miten sun pitää toimia, että sä saat sitä hyväksyntää? Eikö kaikista paras hyväksyntä tuu sillä, kun sä oikeasti oot sitä, mitä sä oot, ja teet sitä, mitä sä haluat tehdä? Tai ainakin omassa elämässä, tai niin kuin oma elämä on aika paljon helpompaa sillä, että sä et oo koko aika vanhemmilta sun muilta hakemassa sitä hyväksyntää. Juurikin näin, ja kuitenkin kun aikuisia ihmisiä kaikki ollaan, niin että sä tarvitse sitä edes mihinkään. Ei se, vaikka nyt vanhemmat ei välttämättä siitä tykkäisi, niin siis ihan suorasti, että mitä vittua sitten, vituunko Niin, väliä oikeasti. Ei ne vanhemmatkaan tule kysyä sulta hyväksyntää, ei nekään tule kysyä sulta, että hei, että onko sulle ok, jos mä teen tälleen tai jotain vastaavaa. Niin miksi sitten pitäisi sen hyväksynnän hakemisen mennä vaan toiseen suuntaan? Että vähän niin, kyllä se sitten pitäisi olla ihan reilu diili, että sitten vanhemmatkin mutta ihan varmasti joillain menee niin, että varmasti vanhemmatkin hakee hyväksyntää ja on vähän niin kuin lapsensa, silleen niin kuin lapsen mielipiteet vaikuttaa tosi paljon niiden tekemiseen. Kyllä mä oon kuullut, että on paljon myös semmoisia niin kuin perheitä ja vanhempia olemassa, joille se lapsen niin kuin mielipide on tärkeä toteuttaa niin sanotusti ja tehdä kaikki asiat niin,
että sillä lapsella on mahdollisimman maailman parhaiten kaikki asiat tyyppisesti. Eikä siinä ei ole mitään väärää, että lapsella on asiat hyvin. Mutta sitten jos se on vähän niin kuin semmoista lapsen palvelemista, niin sitten se on vähän niin kuin, sit saattaa ehkä vähän mennä tuolla ajatusmaailmassa, saattaa jollain sitten vähän vinksahtaa jossain kohti, sitten kun pääsee aikuiselämään käsiksi ja rupeaa olemaan muidenkin ihmisten kanssa tekemisissä. Niin. No anyway, toi vähän karkaa aiheesta. No ei nyt suoranaisesti karannut aiheesta, mutta tässä vähän pureuduttiin tuohon asiaan, mitä mä ajattelin seuraavaksi kysyä, mutta siis no just vähän, että kuinka tärkeä sulle on muiden mielipide omista valinnoistasi? Ei mulle ole niin kuin lähtökohtaisesti. Se ehkä eniten mua kiinnostaa ihmisten mielipide, kenen kanssa mä oon tosi paljon tekemisissä. Eli jos olisi esim. Puoliso, niin se on semmoinen, niin kuin, kenen mielipiteellä on merkitystä mulle ja väliä. Ja mä haluan vähän niin kuin, että se voi ilmaista oman mielipiteensä ja jos sillä on jotain niin kuin negatiivista tai mitä vaan, niin se voi sanoa ja niistä voi keskustella jne. Mutta sitten ihmiset, joiden kanssa mä oon tosi vähän tekemisissä tai niin kuin tietyllä tapaa vähäisen tekemisissä, että mä en näe hirveästi ja me ei jaeta hirveästi mitään niin kuin yhteistä elämää tai mitään vastaavaa. Että silloin tällöin nähdään jne. Niin ei oikeastaan mielipiteellä mitään merkitystä loppujen lopuksi. Mä haluan kuulla mielipiteet, mä haluan tietää mielipiteet, on kiva keskustella mielipiteistä, mutta mä en halua antaa niiden vaikuttaa. Tai niin kuin vaikuttaa varsinkaan, jos mä oon jotain mieltä, niin mä oon valmis kyllä muokkaa mun mielipidettä tarvittaessa. Jos musta kuulostaa siltä, että hei, toi oli muuten hyvä idea, että mä voisin ottaa tosta vähän enemmän koppia tuosta ajatuksesta. Mutta en mä vähän niin kuin ajattele silleen, että no toi nyt ei tykkää, että mä teen näin, niin mä en tee enää. Niin ei. Siinä kohti, jos se ihminen ei ole mun elämässä niin kuin osa mun elämää, niin mun puolesta ihan sama, mitä se on mieltä. Ei sen kuulu vaikuttaa mun mielipiteisiin. Se on juurikin näin. Ja mun mielestä tuo on semmoinen asia, että kaikkien ihmisten oikeasti pitäisi ajatella tuolla tavalla. Niin pitäisi. Siis se helpottaisi. Se helpottaisi ihmisiä. Se helpottaisi tosi paljon ihmisiä, koska niin moni ihminen tässä maailmassa jotenkin, kun ne vähän toimii liikaa sen perusteella, mitä muut saattaisi ajatella asioista. Ja ne ei uskalla lähteä tekemään jotain asioita, mitä ehkä saattaisi itse haluta lähteä tekemään, mutta sitten kun aletaan miettiä, että mitähän ne muut mahtaisi ajatella tästä. Sitten on just tommosia ihmisiä, mitä mainitsit tuossa, että jotain tämmöisiä vähän puolituttuja tai kavereita, keitten kanssa et ole pitkään aikaa hengen, sä alat miettiä sun päässä sille, että mitähän nämä mahtaa ajatella, mutta mitä väliä sillä oikeasti on. Ei sillä ole mitään merkitystä. Jep. Ei se niinku. Se on ihan sama, mitä joku ajattelee sen päässä susta, jos sulla on vaan asiat hyvin. Jos sulla on kiva olla, sulla on oikeasti, susta tuntuu, että sun elämä ei ole paskaa, niin onko siinä mitään väliä, mitä joku ajattelee sen pään sisällä? Se on vaan, mulla on vaan otettu fiilis, jos joku kelaa oikeasti, että vähän se Julle on mulkkujätkä tai vähän se on perseestä tai jotain vastaavaa, niin sitten se vaan on niin. Mutta täytyy kyllä myöntää myös, että en mä tiedä, että onko tuolla maailmassa oikeasti semmoisia ihmisiä, jotka edes ajattelis näin, mutta niin kuin sillä, että jos ajattelis, niin sit se vaan olisi niin. En mä voi olla kaikki, en mä voi miellyttää kaikki. Ei mun teot oikeasti miellytä kaikki. Ei mun puhe ääni miellytä kaikki. Ei mun naama miellytä kaikki. Siis on niin pieniä asioita jokaisessa ihmisessä, mikä jotain ihmistä saattaa ruveta vaan vituttaa, kun sä kävelet sitä vastaan ja sun nenä näyttää, miltä se näyttää. Vähän niin kuin, että don't mind it. Jatka kyllä vielä niinkä sanat suusta, että mä en oikein, kun sä sanot kaiken, mitä mäkin olisin sanonut, mulla ei tule mitään lisättävää. Tää on niinkö, siis kuunnelkaa Julian Paasoa oikeasti. Täällä tulee nyt semmoista settiä, että tästä pitäisi ottaa kaikkien koppia. Niin, se on kyllä ehdottomasti näin. Pääsette elämässä huomattavasti pidemmälle, kun kuuntelette näitä juttuja oikeasti ajatuksen kanssa.
Mutta mennään eteenpäin. Uskotko, että ihmistä tulee ympäristössä kaltainen? Uskon. Ja monet ihmiset, jotka tavoittelee elämässä jotain, niin yrittää ajaa omasta ympäristöstä semmoisen, mikä näyttää siltä, että se vie sua sinne suuntaan, mihin sä tavoittelet. Se on vaan niin kuin, se vaan aina menee niin. Tai musta tuntuu, että se aina menee niin. Ja se niin kuin, siinä kohti, kun ihmiselle tulee se tulee se fiilis, että mä haluan nyt saavuttaa tämmöisiä ja tämmöisiä asioita. Mä haluan olla tässä hyvä. Niin ehkä se on se, kun puhuttiin siitä niin kuin dokaamisesta ja kaikesta, niin ehkä se on se hetki, milloin se jää, se juhliminen taakse. Kun sulla tulee se joku oivallus pään sisällä, että mitä sä haluat tehdä elämässä ja mitä sä haluat saavuttaa elämässä, niin silloin sä rupeat muovaamaan sun ympäristöä. Sä jäät pois siitä, niistä piireistä, jotka ei vie sua eteenpäin, tai sä viet ne ihmiset, jotka tekee sitä, niin sä viet sun mukanas. Siis sehän on niinku kova juttu, jos sä pystyt olemaan se jätkä, joka vie sen koko kaveriporukan eteenpäin ja vie sen niinku mukanaan niinku johonkin semmoiseen hyvää ja saa niinku niille istutettua päähän, että nyt oikeasti loppuu tää pelleily. Että nyt meillä on oikeasti löytynyt tää suunta, mihin me lähdetään tykittämään. Mutta harvemmin se menee niin, että siellä kaveriporukassa oikeasti niin moni olisi sitä mieltä. Saattaa olla ehkä yksi ihminen sitä mieltä. Niin yleensä se menee niin, että se on se yksi ihminen, joka oivaltaa, että nyt mä haluan saada tämän, niin se lähtee sitten pois siitä. Ja se rupeaa etsiä sitä porukkaa. Tai ei välttämättä edes etsiä, saattaa toimia yksinkin, mutta kyllä se löytää sitten jossain kohtaa, se rupeaa löytämään niitä samanhenkisiä tyyppejä, niitä kenen kanssa se vähän niin kuin saa vietyä sitä omaa juttua eteenpäin, jos sitä oikeasti kiinnostaa se. Niin kyllä ympäristö vaikuttaa tosi paljon. Kyllä se, ainakin ihminen, kello on tavoitteet ja haluaa tehdä asioita, niin kyllä se muovaa itseensä ihmisillä, jotka niin kuin on samanhenkisiä tyyppejä. Ei se vaan pysty, se on mahdotonta lähestulkoon hengata jossain ihan toisenlaisessa piirissä ja itse tehdä jotain ihan toisenlaista. Varsinkaan hengata mitenkään oikeasti tosi paljon tai olla niiden kanssa jotenkin syvällisesti paljon tekemisissä niiden ihmisten kanssa. Kyllä, juurikin näin osaa hyvin samaistua. Mä voin ehkä sanoa, että mä oon vähän ehkä lähtenyt semmoista porukasta just vaikka pois, missä kaikki muut on ollut hyvin eri henkisiä. Sitten tuntuu, että itse on vähän alkanut irtautua just se, kun on alkanut vähän pohdiskelemaan just tarkemmin, just niin kuin sanoit tuossa, että just, että alkaa vähän se ryyppääminen vähentyä, alkaa miettiä, mitä mä tässä elämässä oikeasti haluan tehdä. Niin sitten siitä se muutos on vähän lähtenyt sitten pikkuhiljaa tulemaan koko ajan. Ja sitten on huomannut, että kun on alkanut itse tekemään muutosta, niin sitten on mulla siis kavereitakin, ketkä on lähtenyt sitten siihen mukaan. Että esimerkiksi on saanut vähän niin kuin tuohon sporttaamiseen, niin on useampaa kaveria saanut silleen messiin. Niin se on ollut kiva nähdä, että, niin kuin, että itsellä on ollut vaikutus muihinkin ihmisiin, että miten nekin on sitten alkanut hoksaamaan jotain tiettyjä asioita ja alkanut tekemään muutoksia oikeasti. Kyllä. Oma elämänsä eteen, niin se on oikeasti hieno nähdä ja sitten ehkä jopa itsellekin hyvä olo, että sillä on ollut jotain vaikutusta oikeasti niin kuin muillekin. Että katso, että tämä Eelihän nyt tekee jotain asioita selkeästi oikein, kun sillä näyttää menee nyt vähän paremmin tällä hetkellä. Ja se on niin kuin hienoa, jos sä pystyt vaikuttamaan muihin ihmisiin positiivisesti. Vähän niin kuin sä pystyt itses kautta, kun sä oot löytänyt jonkun, mistä tykkäät ja mitä sä tykkäät tehdä, niin sä pystyt sitten vaikuttaa sun lähipiiriinkin. Mutta se ei ole hirveän niin kuin yleistä, että se pitkässä juoksussa toimisi. Tai niin kuin, että se menisi oikeasti niin. Et kyllä se vähän niin kuin ehkä lähipiirikin saattaa ehkä lähteä vähän mukaan ja kokeilla. Ja kun sulla on semmoinen, kerrot oikein innolla, että jettä on, mutta tämmöistä. Mutta niitä on kuitenkin niin vaikea kannatella jotain lähipiiriä ja kannatella johonkin semmoiseen juttuun, mistä tykkäät. Niin kannatella niitä jotenkin mukana. Kyllä se sitten vaatii jossain kohtaa, se tulee niillekin se kysymys sitten, että haluatko ne oikeasti tehdä sitä, mitä ne niin kuin tekee. Että saako ne siitä mitään irti. Jne. Se on totta. Se on totta. Ja tässä taas, että tämä äijä laittaa semmoista settiä, että kun tähän ei vaan oikeasti saa mitään lisättävää. Oikeasti toi on
niin hyvin tiivistetty kuin vaan olla ja voi tämä aihe oikeasti niin tämänkin osalta. Jatka on miettinyt pitkälle näitä asioita selkeästi. No, tässä lennosta koitan miettiä. Lennosta miettinyt. Ehkä saattu pari kertaa pohdiskella näitä asioita. Mutta hei, mennään eteenpäin. Onko sulla ketään yksittäistä ihmistä, kellä on ollut suuri vaikutus suhun? No, eikö meillä ollut vähän tämmöinen samankaltainen No kysymys jo? siinä oli tämä periaatteessa aikaisemmin, kyllä vastaan jo, nyt kun miettii. Kyllä se taisi se faija olla, joka on niin kuin isoin semmoinen niin kuin vaikutus ollut. Tai niin kuin, se on ollut ehkä se isoin henkilö elämässä ja nuoruudessa, kenestä on imennyt ehkä itsensä. Ja sen kanssa, kun on tehty paljon asioita ja se on opettanut paljon, niin kyllä se on faija. Onko joku tietty piirre, mikä herää silleen, mikä on vaikka omalta isältä tullut niin sulle silleen selkeästi? Semmoinen tietynlainen mystisyys. Mystisyys. Niin, semmoinen en mä tiedä, siis vaikea oikeasti nyt sanoa, noin kun heitit tolleen puskista. Ehkä joku semmoinen periksi antamattomuus, semmoinen, että ei luovuta helpolla. Ja että no yrittäjyys on varmasti tullut, se on varmaan tullut koko perheeltä niin kuin myöskin, mutta faija, kyllä mä uskon, että se tulee sieltä, niin kuin on tullut perheelle vähän niin kuin faijalta. Ja sitten semmoinen niin kuin, no mä jätän vielä kertomatta ihan liikaa. Mulla olisi pari hyvää tossa noin. Ei tehdä vielä ihan niin paljon tutustumisleikkejä, että mä kaikkea kertoisin. No niin, ei käydä kaikkea läpi. Mutta joo, mäkin voi justiinsa, sekin kävi jo ilmi, että itsellekin sama isä, mutta mitä joku yksittäinen piirre, mikä on tullut, mutta semmoinen, kun siis isä näkee aina mahdollisuuksia kaikissa asioissa yleisesti ottaen, että se heti miettii sillä tavalla niitä riskejä tai uhkia. Se tykkää ajatella mahdollisuuksia. Meillä on kyllä päinvastoin. Okei. Meillä taas, jos faijalle kerrot, että hei, mulla olisi tämmöinen idea, niin se kyllä aika nopeasti kertoo, että kertoo kaikki ne riskit ja uhat, mitä siinä on, ja että voiko se homma toimia, ja niin kuin monesti. Että siitä on joskus senkaan vähän puhuttu, että voisi ehkä vähän, ei tarvitsisi ehkä ihan niin jyrkkä olla niissä kaikissa ideoissa, mutta ehkä jatka vaan. Niin, mutta se, että näkee mahdollisuuksia lähteä rohkeasti kokeilemaan niitä asioita, että no hänkin on kompastellut kuitenkin omaa elämänsä aikana niin yrittäjäuralla kuitenkin sille useampaa otteeseen ja useampaa konkurssia vaikka alla kuitenkin. Joo. Ennen kuin sitten nykyään asiat menee tietysti huomattavasti paremmin, mutta siinä kuitenkin kun on ollut semmoinen kanssa, että on usko siihen omaan tekemiseen, se on myös ollut semmoinen, että se on uskonut aina niihin asioihin, omiin juttuihin, vaikka kukaan muu ei olisi uskonut. Niin se on vähän jäänyt ehkä nyt itselle sitten isältä kanssa, että jos mä jotain omaa juttua lähden tekemään, niin kyllä mä siihen uskon myös 100%. Ihan sama vaikka sä et uskois, koko perhe ei uskois, koko lähipiiri ei uskois, niin ei mua kiinnosta. Jos mä itse uskon siihen, niin kyllä mä sitä lähden silloin tekemään. Ja mun mielestä tommoset on niinku niitä hetkiä, mitkä on niinku, kannattaa yrittää. Kyllä. Koska kaikki yrittäjät on joutunut yrittämään enemmän kuin kerran. Ja se, että sä yrität, niin se kertoo sulle koko ajan sun elämän suuntaan. Se kertoo sulle koko ajan niinku lisää. Sä tiedät koko ajan lisää, että no oliks tää se mun juttu, tykkäsikö mä tästä, miksi tää homma ei toiminut. Se muovaa koko ajan sua eteenpäin seuraavaa asiaa. Sitten kun sä et yritä, niin ei tapahdu mitään. Sä vaan oot paikalla, sä et tiedä, että no mitähän tuossa olisi voinut käydä, mitähän muuta mä voisin tehdä. Mutta kun sä yrität ja teet ja kontaktoidut ja oot ihmisten kanssa tekemisissä, kaikkea sulla koko ajan vähän niin kuin avautuu lisää seuraavaa paikkaa, näkemystä, tietoa, ajatusta. Sulla saattaa tulla, että hei, tää ei nyt toiminut, mutta tässä matkan varrella mä löysin tämän jutun ja tätä mä voisin kokeilla. Niin kyllä se vaan niin kuin, se vaan pitää tehdä ja niin kuin löytää. Ja mä oon itse sillä polulla tällä hetkellä, että mä teen ja yritän ja kokeilen koko aika uusia juttuja ja niin kuin. No tässä me tehdään niin. Oikeastaan, me tällä hetkellä kuvataan tätä, niin mehän periaatteessa voisi sanoa, että kokeillaan, että miten sitä toimii. Niin se on niin kuin, kyllä se vaan niin on, että
pitää vaan tehdä ja niin kuin kokeilla ja niin kuin heittää ne semmoiset niin sanotusti aivot narikkaa ja tehdä ja olla miettimättä, että mitä hän muuta ajattelee tai niin kuin, mitä hän toi jätkää mieltä tästä tai kaikkea. Tehdä vaan, kokeilla. Ei se niin kuin, enemmän mä arvostan ihmistä, joka tekee ja yrittää, kuin ihmistä, joka ei uskalla tehdä ja yrittää ollenkaan. Ihan sama mitä se tekee, niin jos se tekee ja yrittää, niin se on lähtökohtaisesti parempi juttu. Sen mindset on lähtökohtaisesti paljon vahvempi kuin sillä ihmisellä, joka ei uskalla yrittää ja tehdä. Se on juurikin näin. Ja sitten on mitä itse haluan lisätä, totta kai kun siinä tulee näitä epäonnistumisia, voi tulla matkan varrella, mutta nehän on, mä uskon, että ne on niitä asioita, mitkä sitten eniten kasvattaa myös. On. Siis. Että sitten kun sä käyt ne kompastuskivet, niin sit sä jatkossa, kun sä lähdet koittaa uudestaan, etkä vaan luovuta, niin sit sä tiedät jo vähän, että miten sun ainakaan ei kannata tehdä niitä asioita. Ja sehän on paras tapa oikeasti oppia. Se on vaan raaka fakta, mutta välillä epäonnistumiset kuuluu tähän elämään. Ja ne kasvattaa ja ne opettaa eniten tässä elämässä. Kyllä se niin menee, että isoimman hymyn takana on rajuin menneisyys. Ja niin se vaan menee. Sitä kautta se oikeasti, sieltä se löytyy oikeasti kompastuskivistä, ongelmista ja ihan kaikesta niin kuin menneisyydestä ja kaikesta paskasta ja mitä on joutunut kokea ja kaikkea. Niin ne on ne, mitkä niin kuin muovaa sen sun mielen, muovaa sen sun oman toiminnan ja kaikki. Niin kuin, se on sitten sun oma valinta vaan siinä kohti, että jäät sä siihen paskaa rypeen, jos sä sitä koet, tai kun sä sitä koet, vai rupeat sä tykittää ylöspäin. Avaat sä sen viinapullon korkin ja avaat sen joka viikolla uudestaan, vai rupeat sä tekemään muutosta ja rupeat sä niinku tykittää elämää ylöspäin. Se on juurikin näin. Mutta tää on sen verran tiivis setti ja mulla ei ole täällä enää kysymyksiä, niin meillä on kuule homma purkissa. Tää oli kyllä hyvä setti. Tämä oli kyllä hyvä setti ja tämä on mun mielestä semmoinen setti, että tämä pitäisi oikeasti kaikkien kuunnella. Ja jakaa kaikille läheisille ja ystäville. Ja varsinkin, jos siellä on ystäviä, jotka on vähän pelkää ihmisiä tai ihmisten mielipiteitä tai jotain vastaavaa, tai ei uskalla yrittää, niin laita tää sille. Saattaa ehkä tulla jotain hyviä ajatuksia. Luultavasti ei, mutta saattaa tulla. Ei sinäkään menetä mitään. Ei. Tää on ilmasta neuvontaa tää. Juurikin näin. Mutta hei, me ollaan JP valmiita. Ei muuta kuin pidemmittä puheitta. Nähdään ensi jakson parissa. Muistakaa ottaa kanava seurantaa. Saa laittaa kommenttia, että oliko hyvä setti. Tai jos tuli jotain mielen päälle. Ja ei muuta kuin hyvät päivänjatkot ja moro moro. Morjes.